Tervehdys vaan. Ja mitä suurin osa varmaan jo huomannut, niin tärkeä information. Eli YouTube-kanavan nimi on vaihdettunut JJ Customiksi. Että jos siellä on joku ihmetellyt, mihin on hävinnyt Juho Jyrkkä YouTubesta, niin ei ole mihinkään hävinnyt. Samat vanhat videot siellä on edelleen. Ja nyt siellä on sitten uudella nimellä vaan mennään. Eli grafiikat on vaihtanut kaikki. Ja edelleenkin, jos joku pelkää, että nyt kun on yrityslaite, tulee enää aikaa, niin siihen on aina aikaa. Tai täytyy olla. Eli joka ikinen projekti kuvataan edelleenkin. Ja ne tulee tänne normaaliin tapaan. Eli siellä on nyt rekkamiehen Scanian ovet on edenneet aika mallikkaasti. Niin niistä olisi tulossa todennäköisesti perjantaille jakso. Sitten mulla on mä sain vihdoinkin tämän Turtles Wagon, eli Space Wagon Memorial. Kuva arsenaalista on tänne läjään, mutta täällä on yhdestä 637 kuvaa plus sitten ne kohokohdat, eli tärkeimmät hetket omasta mielestä. Eli sinne on tulossa vielä noin parikymmentä kuvaa. Ja täällä on uskomaton, ei voida sanoa herrainmalli, mutta toimiikin. Jonkin sortin mikki, eli siihen tulee taustalle sitten semmonen monotoninen selostusjuttu, niin ne ois siinä. Ja kiitokset kaikille, jotka osallistunut arvontaa. Se on ollut todella menestyksekäs ja joku onnekas sen sitten voittaa, eli tuon herrainmallin soittimen ja pipon. Ja täällä on arvonnan vahti, eli arvontakilkkeet löytyy tuolta. Ne on siinä. Oikein mukavasti, ja tänne sivulle rupeaa tulee nyt sitten vähän informationia, ja sähköposti pitää avata ja verkkokauppa pitää avata. Sinne tulee tuotteita, joita esittelen aivan juuri. Niin paljon on tekemistä, ja ensimmäinen ajoneuvo JJ Customille tulee nyt sitten tuossa, onko sunnuntai vai onko se maanantai. Eli tänne mä oon tehnyt tämmöisen asiakastarjouspohjan. Siinäpäs se. Eli tämmönen lähtee aina joka asiakkaalle, ja tämähän tulostuu sitten lopulta PDF-muodossa. Esimerkiksi otetaan tosta tuo ensimmäinen tarjous. Näin. Ja tämmönen lähtee aina asiakkaalle sähköpostiin. Sitten mä rupesin tekemään vähän tommosta, missä täällä on, eli äänieristyksestä on paljon kyselty. Äänieristyshinnastoa. On semmoista tehnyt, tähän pitäisi jotain grafiikkaa vielä keksiä. Että se olisi niinku semmonen mieluisa luettava. Nythän tää on tämmönen tosi karkea. Hinnat sisältävät materiaalit, kyllä vaan. JNE, mut sitten videon toiseen aiheeseen, eli kilkkeet, mitä tullaan. Siinä on passikuvia. Kilkkeet, mitä tulee verkkokauppaan ensimmäisenä. Ja osahan tässä olisi valmis esiteltynä. Tuossa näyttää. Mennään katsomaan. Ensimmäiset tuotteet. Wautsi, wow. Olisiko tänne valoa? Saisi olla vähän enemmänkin valoa. Katsotaan, mistä lähdetään. Menestyksekkäistä työhousuista. Eli näitä on paljon kyselty, mutta mä en tiedä, onko tämä ihan myyntiin asti menevä juttu, koska nämä on Snickersin pöksyt, mikä joku uutuus, workwear. Niin nämä maksaa mulle K-raudassa 171 euroa. Mä en tiedä, onko se hirveä hyvä. Tässähän on painatuksena tässä riipputaskussa JJ Customia. Sitten on täällä takataitteessa. Niin mä en tiedä, mikä sillä olisi semmoinen järkevä hinta, että se on sillä aika tyyris työhousuista. Mutta miksi Snickers, niin mä oon kaikkia noita merkkejä käyttänyt, ja nää tuntuisi, että nää vähän kestää parhaiten. No, sitten perinteikkäisen ehkä eniten kaupaksi menevään huppari. Eli JJ Custom huppari. Täällä on takana tämmönen iso, onks tää 30 vai 3535 logo, ja edessä on sitten ihan vaan tuossa rinnassa JJ Custom. Niin. Hintojahan mä en vielä osaa sanoa niin kuin muuta kuin vähän niin kuin sinne päin. Mä veikkaan, että hupparin hinta asettuu johonkin 40 sinne verkkokauppaan. Sitten JJ Custom Boxerit. Tää on niin kuin spesiaalimalli. Tää oli tämmönen oma,
oma juttu. Siis tarkoitushan on tällaisia boksereita kaupata, mutta kun oli jäänyt yli tämmönen, niin se painettiin siihen. Idea on se, että tossa on tommonen logo. Ja mistä tää bokserin villitys, eihän näitä edes pitänyt tehdä, mutta kun piti mennä kattoo noita T-paitoja ja huppareita, valmiita pohjia, niin löysin vaan noita K-City Marketista. No sitten toinen hupparin kanssa varmaan myyvä juttu, niin JJ Custom Pipo. Tää nyt on vähän rähjinen, tää on ollut työmaalla jo, mitä tää on ollut, 4 päivää. Niin, niitä rupee tulee. Varmaan sen hinta on tasan 20. Vaikka se on järkevä. No sitten kans kolmas hittituote. Eli JJ Custom T-paita. Mites mä saan sitä? Ja siellä on kans samaan tyyliin tässä takana 3535 logo. Ja edessä on sit toi, onpas karvaa. Edessä on sit rinnassa toi 10-10, mikä on noissa boksereissakin. Ja sitten JJ Custom talvitakki. Tääkin on vähän, että kannattaako tätä laittaa myyntiin asti. Eli tää on Snickersin talvitakki. Tossa on rinnassa JJ Custom. Ja sit takana toi iso. Muistaakseni tää oli 129 tän hinta. Eli jos niitä jotain työvaatteita haluaa, niin sit katsotaan joku järkihintainen kuvasto varmaan. Mutta Snickersista on itse tykkänyt, kun ne on kestänyt. Niin, tommosia nyt sitten. Ja sitten mennään tekemään vähän listaa, että mitä muuta tulee sinne. Sitten verkkokauppaan, mitä itse odotan eniten, mitä sinne tulee myyntiin, niin kattokaas vaan. Eli siellä on toi Herrojen Festool Jyrsin. Sitten mä tilasin ihan uuden Jasperin. Ja tossa on toi mun 3 vuotta palvelu Jasperi. Niin näitten pohjalta Innateksi Joonas tekee JJ Custom Jyrsin jigin alumiinista. Ja jotta se ei olisi niin tylsä juttu, niin siis siitä tehdään millimetrijärjestelmän jigi. Ja toista mä en ole vielä Euroopassa nähnytkään. Tää olisi vissiin, uskallanko sanoa, ensimmäinen. Ja sit sinne tulee semmonen hieno JJ Custom kaiverrus. Todennäköisesti tohon noin. Ehkä jopa kummallekin puolelle. Mut siis idea on se, että Jyrsin pultataan tähän. Eli tähän olisi tarkoitus nyt sit saada, tossa on Festoolin Jyrsimen toi pleitti. Eli pulttipaikat löytyy. Niin tarkoitus olisi saada sinne sitten muittenkin valmistajia. Eli jos sulla on yläjyrsin, ajatellaan, mulla on Festool, sitten on Boss, sitten mulla on Biltema, niin sitten pitäisi saada, jos jollain on Makitan yläjyrsin, ja siinä on kiinni sitten tällainen levy siinä päällä, mistä saa tehtyä pulttipaikat. Ne olisin tosi kiitollinen, jos sais lainaan sen levy, niin saadaan tuohon uuteen valmiiseen alumiinipleittiin sitten oikeat pulttipaikat. Eli Makita multa puuttuu vielä. Ja jos jollain on jonkun toisen merkkinen ja haluaa sen kiinnityspaikat siihen, niin ehdottomasti saa lähettää. Eli idea olisi tehdä semmoinen pleitti, että se käy suoraan joka jyrsimeen sen, kun pulttaa kiinni ja pum pum. Eli tehdään puulle keskireikä, niin tänne tulee semmoinen timmitappi, mikä tulee sitten siinä mun myyntijikin mukana, eli se painetaan sitten tästä levystä läpi sinne reikään, niin sitten vaan pyöritään siinä. Ihan yksinkertaisuudessaan. No ne tietää, jotka on käyttänyt näitä jikejä. Ja siinä on tuo Herrojen Festool. Joo, mutta sitä otan ehkä eniten verkkokauppatuotteista. Sitten, mitä mä olin miettinyt sinne verkkokauppaan, niin totta kai muki. JJ Custom muki. Sitten avainnauha. Sitten totta kai käyntikortit tulee. Mä en tiedä, kuuluuko se verkkokauppa myyntiartikkeleihin, mutta käyntikortit on tulossa. Eli Vistaprintiltä heti vaan, kun mä saan ton sähköpostipalvelimen käyttöön. Niin mulla on varmasti se maili käytössä. Ja tosiaan, jos joku miettii, mistä kaikki grafiikat on sivuille tullut, niin
Jälleen kerran mainosaho Juhana Kuivastolle, kiitoksia. Eli se on vääntänyt mulle nämä kaikki. No lähdetään täältä logoista. Sitten on tää, mitä on eniten käyttänyt, ehkä näyttävin. Mut noihin painatuksiahan tuli ihan irtokirjaimella, eli ihan vaan noin. Ja sitten on ihan toi teksti. Ja sittenhän Juhana teki mulle kans ton kansikuvan. Kansikuvavaihtoehtojahan oli. Siellä on avaruusvagina. Kotelokuvaa. Tai sit toi. Mä oon itseasiassa ite ottanut tän kuvan, tää autosoundi esittelys. Siellä on muutama lehti, niin kannattaa pistää tilauksella, laitan linkin tuohon alan harrastajan lehti. Niin. Ja tossa oli kansikuvavaihtoehtoja, mitä Juhana teki mulle. Sitten tossa on YouTubeen, joutui vähän muuttaa muotoon. Sitten siinä on profiilikuva. Ja sitten Juhana teki mulle tän arvonnan. Ja sitten mä teen itse tällaisen. Lepo huonona. Tämmösen tonne YouTube-pikkukuvakkeeksi. Siis herra jumala, tarrat. Tarrat, mitä ollaan paljon kyselty. Niin, kommentteihin voitte laittaa, että minkä kokoisia. Mut itse oli tarkoitus, että joku just toi 15, 25 ja sitten 50. Ne on senttimetrejä. Ja ne olisi tarkoitus olla niitä pyöreitä. Näitä justiinsa. Ja varmaan näillä irtokirjaimilla. Se on simppeleet. Varsinkin johonkin tummennettuun lasiin, niin tää on tosi siisti. Et jos taas ottaa sille mustalla taustalla, niin se voi olla, että se on vähän eri sävy. Niin sit se on hölmön näköinen. Sitten mä halusin ne lippikset. Lippikset ja kahta eri mallia, eli snapcappia ja sitten se perus taittuva. Sitten varmaan moni on jo kokeillut sitä jjcustom.fi, eli mä ostin sen domainin kyllä, mutta tänne ei ole vielä siirretty mitään. Eli älkää ihmetellä, kun täällä tulee tämmönen louhin mainos ja valitsemasi verkkotunnus on varattu asiakkaallemme. Niin. Se on olla kyllä käytössä jo. Kunhan sinne saadaan verkkokauppaa ja verkkokaupasta sen verran, niin sinne tulee maksuvaihtoehdoksi tulee PayPal, MobilePay ja lasku. Näin niin kuin alkuunsa. Joten en tiedä, onko vielä. No sitten sen näkee, kuinka se pyörii. Että sinne olisi tarkoitus hommaa se PayTrail. Eli normaalit suomalaiset verkkopankkimaksut onnistuu jatkossa. Se olisi tarkoitus laittaa. Sitten kun selviää, että kuinka se lähtee rullaan se verkkokauppa. Demobiisi siinä määrin, että sitten tietää, kun romillet on kunnossa. Niin sitten toi biisi soi. Joo, mutta siinä oli teille nyt tommonen pläjäys, eli kanavan nimi vaihdettu JJ Customiksi. Ei ole enää oma nimi. Siinä ehkä se iso on, että jos joku etti sieltä sitä vanhalla nimellä, niin toivottavasti löydätte vielä videot. Ja tuleehan teille sitten tietysti ilmoitus tilaajille, että se on näin. Ai niin, muuten Patreonin nimi on kans nyt sit JJ Custom. Mut siellähän säilyy totta kai kaikki vanhaan tapaan, että tähän linkkiin niin löydätte edelleen. Niin verkkokaupasta tosiaan niin informoin kyllä sitten tuolla nettisivuilla ja muuallakin somealustoilla, että kun se on julkaistu ja käytettävissä ne, kunhan saadaan nyt varastoon ensin tuotetta. Eli tuossa nyt oli meikäläisen niin kuin henkkoht käyttöä ja parit ehkä extra bokserit. Siinä oli ehkä se, mutta koitetaan saada sinne noita tuotteita, mitä mä listasin tuohon. Niin ehkä se sille. Jees. Mut tosiaan niin ensi viikolla tulee jo ensimmäinen auto. Aivan muuta. Rekisterikilvet. JJ Custom. Elikkä mainosaho ukkeli Aho Marko tekee mulle semmoset rekkarikilvet. Kuten on tällä meidän rekkaukkelillakin siellä. Uskomattomat kilvet. Ihan vaan. No joo. Ihan vaan tommoset kilvet, ne tulee sitten, jos asiakas ei halua, niin kuin harva varmaan haluaa, että niiden kilvet näkyy siellä asennusvideolla, niin sekin onnistuu. Eli lyödään nuo kilvet päälle, niin saadaan kuvata rauhassa. 4 eri tarjousta pitäisi heittää vielä tällä viikolla ja paljon
paperihommia ja kuittihommia. Helvetin hieno sovellus oli kyllä tää kirjanpitäjä yllytti. Tää e-tasku. Tänne vaan lisätään. Otetaan, olisiko mulla yhtään kuittia tässä? Otetaan siitä kuva. Noi, sit se näyttää hinnat, kaikki näin. Niin se ottaa automaattisesti tonne hinnan ja verokannan. Ja sit vaan luokitus ja maksutapa kuntoon. Niin lähtee näppärästi kirjanpitäjälle. Elikkä mä tommosen läjän päräytin tossa eilen jo. Mitä on nyt sitten jo hommannut. No joo, nyt ei välttämättä videon aiheeseen liittynyt. Mun tulee erittäin innoissani tommosesta palvelusta, koska se nopeuttaa kaikkia hommia. Joo, mutta nyt tästä vähän tarjousta vetämään. Ja siinä oli teille YouTube-kanavan nimenmuutos. Informationi, verkkokauppakilkkeet, YMS. Niin. Jatkamme harjoituksia. Ja tarkoitushan ei ole, vaikka nyt on yritys luotu, niin voidaan kuvitella, että hommat vakavoituu perkele ja on tälleen. Niin tarkoitus ei ole muuttaa niin kuin asennetta millään lailla. Eli samalla niin kuin iloisella meiningillä mennään ja tehdään niin kuin vähän laidasta laitaa. Niin kuin nytkin tulee paljon näitä äänieristyshommia, pienempiä asennuksia. Ja sitten siinä niin kuin vastapainona tulee tommosia järjettömyyksiä, mitä tulee itse asiassa yksi rekka ensi viikolle. Niin silleen vähän kivaa vaihtelevaa hommaa. Ja sitten jos ette ole vielä käynyt tykkäämässä, eli KN Autofix, sivut on tässä, niin käykää se tykkää. Eli KN Autofix tulee toimimaan siinä samassa tilassa. Eli jos tarvitsette auton pesua, myllytystä, pinnotusta, sisäputsia, YMS, niin ottakaa yhteyttä, niin Niko hoitaa ne asiat sitten siinä. Eli toimii siinä samassa tilassa meikäläisen kanssa. Mutta jotta että tästä tulisi niin järkyttävän pitkä jakso, niin palailemme seuraavaan jaksoon. Mä teen ton Patreon-listan uusiksi seuraavaan videoon.